Joo, Räsäsen Antti tässä vieremmältä. Terve vaan kaikille ja oikein paljon tervetuloa tähän webinaariin. Esitellään Ponssen uusi sammutuskone. Ja meillä on pääkouluttajana Havimäen Esko ja taustajoukkoina Haverisen Juha on tuotepäällikön ominaisuudessa, markkinoinnin puolesta Wigrenin Teemu, joka tuossa muutama sana jo lausukin. Ja minä olen myöskin siellä sitten tuon chatin puolella vastailemassa kysymyksiin. Pidemmittä puheitta aletaan hommia, ei muuta kuin Esko linjoille. Kiitoksia. No niin, terve vain kaikille ja tervetuloa tähän Ponsse palosammutuslaitteiston webinaariin. Eli me tosiaan, niin kuin Antti tuossa äsken kertoo, jotta esitellään tämä meidän laitteisto, eli Ponsse palosammutuslaitteisto teknisesti ja sitten sitä myös sen toimintaa, kuinka se toimii ja on rakennettu. Eli tosiaan webinaari nauhoitetaan, jotta se on saatavilla myös jälkikäteen. Ja sitten kysymykset, vastaukset sinne webinaariin pystyy tosiaan kirjoittamaan ja sitten tosiaan taustajoukot sitten vastaa sieltä niihin kysymyksiin parhaalla mahdollisella lyhimmällä ajalla, mitä vastaukset sinne teille saadaan. Ja sillä edetään sitten. Joo, eli hypätäänpä sitten vain eteenpäin. No, jätetään tuolta laserosoitin. Eli tosiaan mikä Ponsse on, niin siitä muutama sana. Eli me ollaan yksi maailman suurimmista tavaralajimenetelmän metsäkoneiden valmistajista. Kotipaikka siellä Vieremällä, samassa paikassa, jonka se on perustettu vuonna 1970, eli 50 vuotta sitten. Ja tosiaan vain ja ainoastaan keskitymme näihin tavaralajimenetelmän metsäkoneiden valmistukseen, niiden myyntiin sekä palveluliiketoimintaan. Ja yli 40 maata on, jona toimitaan, eli hyvin kansainvälistä toimintaa. Ja meillä siellä niitä tuotteita, mitä me tosiaan sitten myydään ja tuotetaan niin palveluja, on harvesterit. Niitä on todella monta mallia pienestä isoihin, koska markkinat tuolla vaatii monenkokoisia koneita. Samaten kuormatraktorista löytyy erittäin laaja valikoima. Harvesteripäät. Täältä löytyy pikku H5 suureen H10 kourahan asti. Ja sitten isona osana on nykyisin nämä tietojärjestelmäpuoli ja sitten myös palveluliiketoiminta. Ja lähdetään tästä esittelystä liikkeelle. Eli tosiaan laitteisto on rakennettu niin, jotta se voidaan helposti nostaa tällaisen hyvin maastokelpoisen ja erittäin tehokkaan hydrauliikan omaavan kuormatraktorin päälle, ja jolloin siitä saadaan erittäin maastokelpoinen yksikkö. Ja nyt kun tätä laitteistoa katsoo, niin ajattelen, että miksi tätä ole ennemmin keksitty, mutta siellä on tietysti ihmiset miettii näitä asioita ja tosiaan tämä on suunniteltu ja toteutettu tiiviissä yhteistyössä Etelä-Savon pelastuslaitoksen kanssa ja sieltä kuunneltu sitten palosammutusalan ammattilaisia, jotta minkälainen se laite pitäisi olla, jotta se olisi käytettävyydeltänsä ja maasto-ominaisuuksiltansa sitten näissä maastopalojen sammutuksissa mahdollisimman käytännöllinen. Eli tämä vesisäiliö, pumppuyksikkö, vesitykki, kokonaisuus tosiaan nostetaan kuormatraktorin kuormaamella tuonne kuormatilahan, kytketään sähköliitin ja hydrauliikka pikaliittimet
ja sidotaan tietenkin hyvin kiinni tuonne kuormatilaan, niin silloin se paketti on sitten käyttövalmis, ei muuta kuin vettä tankkiin ja sitten hyökätään sitä tulipaloa vastaan siellä. Ja käyttö jakaantuu näin, eli se palohenkilö siellä, joka on ammattilainen siitä sammutuksesta ja tietää sen puolen, niin hän ohjaa kauko-ohjaamella tämän palonsammutuslaitteiston vesitykkiä ja sitten radiopuhelimen välityksellä antaa ohjeita sitten taas tälle ammattilaiselle, joka on täällä kuormatraktorin ohjaamossa, ajaa konetta. Hän on taas ammattilainen siinä, minkämoisiin paikkoihin sillä koneella voi ajaa ja minkämoisessa maastossa sillä pystyy siellä ajamaan, niin siinä kahden ammattilaisen taidot yhdistetään ja saadaan tosi tehokas palonsammutusyksikkö. Ja siellä on tosiaan niin tehokas pumppu, eli sillä voidaan myös käyttää samanaikaisesti tuo vesitykin kanssa sitten letkusammutusta, jolloin se muodostaa sellaisen tehokkaan yksikön. Perusrakenne, eli säiliö ja kuljetusteline, tähän ne kaikki sitten tähän säiliöön nuo eri osat siihen liitetään, eli ruiskutuspumppu on tietenkin yksi tärkeä elementti siellä palonsammutuslaitteessa, vesitykki ja sitten siihen liittyvä sulkuventtiili, täyttöpumppu, näistä myöhemmin sitten tuolla lisää, sitten hydraulisten toimintojen suuntaventtiili, sitten ohjausyksikkö ja kauko-ohjaan, eli tällä ohjausyksiköllä ja kauko-ohjaamella ohjataan tätä hydrauliventtiiliä ja kaikki toiminnot tässä laitteessa toimii sitten hydraulisesti. Sitten turvallisuuden takia ja jotta saadaan tosiaan näkymä sinne laitteiston taakse, johon nämä laitteet täällä on, ja pystytään tuo koura laittamaan tuon kuljetustelineeseen, niin siellä on tällainen langaton kamerayksikkö, eli se kamera on sijoitettu tänne takaosaan ja näyttö sitten on kiinnitetty sinne ohjaamoon jonkin hyvään paikkaan tällaisella imukuppisysteemillä ja otetaan sitten sieltä virta sitten näistä pikapistokkeista tälle näytölle. Eli sellainen simppeli hydrauliset toimilaitteet ja siinä tosiaan käytetään näissä toimilaitteissa sitten tämän kuormatraktorin hyvin tehokasta hydrauliikkaa. Ja minkä malliin tämä saadaan, eli Ponsse Buffalo, kaikki mallit, mitä sisältyy, eli siellä on Buffalo King ja Buffalo AF sun muuta, kaikkiin niihin koneisiin, sitten elefantit myös, kaikki mallit. Ja se on sen verran painava, myöhemmin vähän sitä painosta lisää, mutta sen verran vaatii, jotta tuo laitteisto pystytään tuonne kuormatilaan nostamaan, että väkivahva Ponsse K90 nosturi kuormaan, niin sillä se pystytään tosiaan tuonne kuormatilaan tuo laitteisto sitten nostamaan. Kommenttina tuohon väliin Bisoniin, jos jollakin tulee kysymys mieleen tähän meidän uusimpaan malliin, niin sitä ollaan testaamassa. Siinä on vähän erilainen työhydrauliikka, niin se on vasta työn alla se testaus ja speksaus, niin siitä ei sen takia ole vielä listalla. Joo, se saadaan varmaan myöhemmin sitten. Joo, sitten hydrauliikan minimisuositukset, eli 100 litraa minuutis minimivirtaus ja paine minimi 235 baaria, jolloin se käy myöskin sitten vanhempiin Buffalo-kuormatraktoriin ja on siellä tosiaan käytettävissä, vaikka ei ole sitten tätä nykyistä 190 pumppua, vaan olisi se vanhemman Buffalon 135 työhydraulipumppu, niin sielläkin se kyllä toimii. Ja mahtuu tuonne minimikuormatilaan, mikä Buffalossa on, niin sinne hyvin tämä laitteisto pystytään sitten sijoittamaan.
Eli Buffalossakin on 190 pumppu, niin se on yli 170 litraa minuutissa dieselin tyhjäkäynnillä jo tuottaa, että se tosiaankin riittää. Ja sen verran vielä kommenttina tuohon, tätä myydään nyt tällä tietoa vain Ponssen alustakoneisiin, koska me ei tiedä muun merkkisten koneiden esimerkiksi ohjaamoiden ROPS-luokituksia, että kattaako se tällaisen laitteen, kiinni sanotun laitteen. Ja samoin sitten työhydrauliikan osalta niin ei tunneta välttämättä muita speksejä, niin myydään Ponssen alustakoneisiin. Okei, kiitos Antti. Ja sitten on mittoja, eli leveys 2250 milliä, korkeus 2200 milliä, pituus vähän reilu 5 metriä, jolloin se tosiaan hyvin kulkee siellä kuormatilassa. Paino, koko laitteisto, ja siellä on silloin se täyttöpumppu myös, mikä on täällä tämän telineen sisällä, millä tuo säiliö saadaan täytettyä, niin kokonaispaino 1500 kiloa. Säiliön tilavuus 10 000 litraa ja kuljetusteline, jolla tätä siirretään, niin se noin 1100 kiloa. Ja kuinka se laitteisto sitten liitetään, eli kun meillä on se peruskone, siellä hyvin tosi tehokas hydrauliikka, että mitenkä sieltä saadaan se tehokas hydrauliikka käyttöön sinne palonsammutuslaitteelle, niin se on tehty pikaliittimillä, eli täällä kuormaamen venttiililohkon painepäätyyn on laitettu pikaliitin, josta viedään paine sinne suuntaventtiilille. Sitten tänne suodatinkoteloon on laitettu toinen pikaliitin, eli tankkipuolen letku tuodaan sitten tänne tosiaan suoraan suodatinkotelon päälle. Sitten on LS, eli kuorman tunteva hydrauliikka, niin sen letku tuodaan myös sieltä palonsammutuslaitteistolta tänne peruskoneelle, eli se ohjaa sitten koneen hydraulipumppua sieltä suoraan se palonsammutuslaitteiston venttiililohko ja toimilaitteet. Sitten on sähköliitin, eli tällä sitten saadaan sinne syöttösähkö sille palonsammutuslaitteiston ohjaanlaitteelle. Ja tosiaan uusiin buffaloihin, elefanttiin, sen kytkentäsarjan voi siinä koneen tilauksen oston yhteydessä valita lisävarusteeksi. Ja sitten käytettyihin Ponsse-koneisiin, mitä on tuolla kentällä, niin sinne sitten Ponsse huollon kautta sarjana sitten tämä tehopakettina tämä kytkentäsarja. Tosiaan tuossa äsken jo oli tuosta säiliön tilavuudesta, eli se 10 000 litraa. Ja jotta se on saatu mahdollisimman kevyeksi tämä säiliö, niin se on tehty alumiinista. Ja alumiini on hyvin kestää korroosiota. Ja tämä alumiini tosiaan, niitä on montaa lajia, mutta tämä on tosiaan sitä alumiinia, joka kestää sitten todella hyvin korroosiota, eli merivettä sun muuta. Ja sitten tänne säiliön sisälle, koska nyt kun sillä koneella ajetaan ja meillä on 10 000 litraa vettä tuolla säiliössä, niin sehän siellä heiluu ja sivusuunnassa edestakaisin, niin sen takia täällä on loiskelevyt, jolloin se vesi ei lähde tosiaan siellä kovinkaan heiluvaan liikkeeseen, niin sen takia siellä ja tukoo myös sitten rakennetta, niin tällainen on tämä poikkileikkaus tästä säiliöstä. Ja myös tosiaan siellä, kun sammutusvetessä käytetään erilaisia kemikaalia, jotka estää sitä veten haihtumista siellä palontorjunnassa, niin sen myös tällainen alumiininen säiliö kestää hyvin sekä tosiaan tuon meriveden, jos ollaan sitten jonnekin rannikkoalueella ja käytetään suolamerivettä. Ja täyttöputki, mistä tuo säiliö täytetään, on täällä. Täällä on isot luukut kummankin säiliön puoliskossa tuolla kummallakin puolella ja oikeanpuoleisesta täytetään sitten tuo
säiliö sillä täyttöpumpulla. No sitten säiliöön liittyen, eli vaikka se nyt on korrosiokestävä, kuinka hyvin tehty ja muutenkin, eli sinne varmaan joutuu jonkun verran epäpuhtauksia, kun sitä sieltä luonnon vesialueelta täytetään, niin joka ikisen käyttökerran jälkeen ja sitten tarvittaessa siellä käytön aikanakin, niin se tosiaan säiliö tyhjennetään ja puhdistetaan. Täällä on tällainen sulkuhana, ja kun se avataan, niin sieltä tosiaan sitten saadaan säiliö tyhjäksi. Ja sitten näiden päälliluukkujen kautta täältä vesiletkulla ruiskutetaan vettä ja saadaan se säiliö sitten huuhdeltua puhtaaksi. Ja jos se on kauan käyttämättömänä tuolla, tai yleensäkin käyttämättömänä jotta se ei ole meidän hallin sisällä, niin silloin nämä päälliluukkujen päälle kannattaa joku suojat sinne laittaa, että sinne ei mene roskaa tuonne säiliön sisälle. Tämä on tosiaan tuo puhdistushuuhtelu, niin erityisen tärkeä, jos käytetään niitä kemikaaleja tai sitten tietysti suolavettä, niin silloin varsinkin kannattaa se huuhella riittävän usein. Ja toinen on tietysti, että jos sinne pikkuisena pääsee veden mukana hiekkaa tai muita hiovia aineita, niin säästää sitten tuon ruiskupumpun, eli ikään kuin sen riittävän usein aina huuhtelee, ja se ei ole vaikea homma ollenkaan tehdä. Joo. Ja tosiaan näistä asioista sitten on tietenkin meidän käyttöohjeessa sitten lisää ohjeita, että kuinka esimerkiksi pumpun säilytys ja tämä pumpun säilytys tehdään, jotta se ei jäädy vaikka pakkaasessa, niin niistä lisää löytyy tietoa sitten ohjekirjasta. Ruiskutuspumppu on erittäin tehokas tällaisen kuin Reinin valmistama malli PP3, eli maksimituotto 950 litraa minuutissa, maksimipaine 14 baaria, mutta se tietysti riippuu sitten sen vesitykin suuttimen asennosta tuo paine, jotta paljonko sieltä päästetään sitä vettä suuttimesta läpi. Ja sitä pyöritetään hydraulimoottorilla, eli Parkerin F11-sarjan mäntämoottori, jolle sitä pyöritetään. Tämä on vuosikymmenien takaa tuttu esimerkiksi harvesteripään sahamoottorina, kun mikään muu moottorityyppi ei siellä kestänyt, niin sinne on kehitetty tosiaan tämä nopeakierroksinen mäntämoottori. Maksimipaine, mitä voidaan käyttää tosiaan täällä hydrauliikassa, on 350 baaria, mutta me käytetään sitä kuormatraktorien kuormaamen maksimipainetta, eli 265 baaria. Ja sitten hydrauliikan maksimivirtaus tälle pumpulle on 102 litraa minuutissa, mutta tuo tosiaan huolehtii sitten se suuntaventtiili automaattisesti siitä, jotta tätä ei koskaan ylitetä, vaikka sille koneeseen annetaan kierroksia ja pumppu tuottaa enempi öljyä kuin tämä, niin kuin se tuottaa jo tyhjäkäynnilläkin, niin se venttiililohko itse huolehtii, että tuo ei mene tosiaan ylikierroksille. Sitten täällä on näitä huomautuksia, eli ruiskutuspumppu tosiaan tämä voi vaurioitua, jos sinne menee hiekkaa tai muunlaisia hiovia epäpuhtauksia, mutta se ei tarkoita, että se tarvitsisi kokonaansa uusia, vaan sinne vain sitten vaihdetaan tietyt osat tuonne pumpun sisälle ja se on taas uutta vastaava sitten, jos se tosiaan vahingoittuu. Ja sitten ne osat tuolla sisällä, niin ne on tosiaan anodisoitu, eli tarkoittaa niin, että ne on pinnoitettu korrosion estämiseksi tietyllä käsittelyllä. Ja täällä tosiaan vielä muistutus siitä, jotta käyttöohjekirja on sitten se, josta löytyy sitten ohjeet sen säilyttämiseen silloin, kun sitä ei tarvita. Ja tietysti olisi hyvä, kun tarvittaisiin mahdollisimman harvoin sitten, vaikka se laite olisikin. Tämä tosiaan on, niin kuin aiemmin tuossa tulikin esille, niin sen verran tehokas tosiaan tuo pumppu, että siinä voi yhtä aikaa käyttää sekä tuota tykkiä, joka on vesitykkiä, joka seuraavalla sivulla esitellään, että sitten yhtä tai jopa kahta letkua. Että siinä voimaa piisaa.
joku kokeneen palohenkinen kommentti oli ollut, että tämä Ponssen sammutuslaitteen pumppu on jopa tehokkaampi kuin paloautossa, koska niin kuin mainittua, niin sillä on todella tehokas hydrauliikka takana. Että vettä piisaa kyllä. Joo, se on tärkeä ominaisuus tälle laitteelle, että siellä saa se ammattipalosammutushenkilö niin sitten toteuttaa sitä palon torjuntaa parhailla mahdollisilla ammattitaidoilla, kun vettä riittää ja se suihku tosiaan on sitten riittävän pitkä ja säädettävissä sitten erilaisia suihkumuotoja. Siellä on muuten sen verran vielä keskeytän. Siellä on tuo Q&A, eli kysymykset ja vastaukset, tuommoinen pikkupainike, missä on jotain puhekuplia ja kysymysmerkki, niin sinne voi laittaa kysymyksiä ja kommenttejakin tietysti, jotain on tullutkin jo vastaillaan tässä, niin sinne vain, jos mitään mieleen tulee, niin ei muuta kuin kysymystä kehi. Kyllä. Ja tosiaan suuntaus, eli täällä näkyy tällainen pieni hydraulimoottori, jonka menee 2 letkua, ja se pyörittää kierretankoa, ja sitten täällä on hammastus tässä kehäs, niin sillä pyöritetään tätä vesitykkiä. Täällä on samanlainen rakenne, eli tuossa on sitten se korkeusasennon suuntauksen hydraulimoottori ja sitten tällainen kierretanko tuolla sisällä, millä pyöritetään ylös-alas suunnassa. Ja sitten on pieni hydraulisylinteri, jolla säädetään suutinta, eli sen vesisuihkun muotoa. Ja kantama, sillä on tuolla meidän tuotekehityksen testausporukka sitä mittaillut. Siellä on ainakin yksi vapaapalokuntalainen ollut koko elämänsä vapaapalokunnassa oleva kaveri, insinööri, ja 35-47 metriä, riippuu tosiaan sitten suttimen asennolla, paljonko sieltä ajetaan vettä läpi, ja tietenkin se, jotta minkälaista viuhkaa sillä ajetaan. Ja täällä myös tosiaan ne osat sitten pinnoitetaan merivettä kestäväksi tosiaan tuo tykki, mutta sielläkin myös se huuhtelu on kaiken A ja O sitten sen käytön jälkeen. Ja tässä nyt näkyykin erilaiset suihkut, eli silloin kun halutaan mahdollisimman pitkä kantama, niin silloinhan tuo suutin on tuolla ajettu hydraulisylinterillä täysin ulos, jolloin se on tällainen pistesuihku. Ja taas sitten kun halutaan mahdollisimman leviä viuhka, niin silloin tuo hydraulisylinterillä ajetaan tämä suutin sisälle, niin saadaan sitten leviä suihku sieltä vesitykistä syntymään. Ja se tosiaan kaikki toimii sen kauko-ohjaimen kautta, jota tuossa sitten myöhemmin esitellään. Ja siellä vesitykin suuttimessa, eli täällä kärjessä on tosiaan 3 asentoa, eli litraa minuutissa. Ja nyt tuo pisin kantama sitten saadaan tällä vähän reilu 1140 litraa minuutissa. Eli tuosta nyt voi ajatella, että jos koko ajan ruiskutetaan täydellä teholla ja tuolla suuttimen asennolla, niin se on noin 10 minuuttia tuo, kun säiliö on sitten tyhjätty sinne palon sammutusalueelle. Ja siinä sama näkyy sitten nuo jenkkien käyttämät kalloonat, mutta tässä on tosiaan LPM on litraa minuutissa. No sitten tietenkin, että se on tehokas ja käyttökelpoinen tuolla maasto-olosuhteissa, ja ainakin Suomessa hyvin usein sieltä joku paikka löytyy, mistä saadaan vettä ja pystytään se laitteiston säiliö sitten täyttämään. On se joku lampi, järvi, joki tai puro, niin sieltä tosiaan, mitä on siinä sitten, tämä on ollut nyt kesällä, ensimmäinen proto on ollut myös tositoimis, niin noin 6-7 minuuttia on ollut sitten sellainen käytännön täyttöaika. Vaikka tälle pumpulle annetaan 3000 litraa minuutissa maksimituotto optimaalisissa olosuhteissa, eli silloinhan se
siinä ei ole tuota täyttöletkuakaan kiinni, niin silloinhan se antaa sieltä valtavat tuotot, mutta käytännössä tosiaan se noin 7 minuuttia ja säiliö on täynnä. Hydraulimoottorilla pyöritetään sitä täyttöpumppua siellä ja myöskin tämä on tosiaan Reinin valmistama malli. Ja sitä on helppo säätää sitten, jotta ei tarvitse sitä mätkäistä sinne lammenpohjaan ja ottaa sinne hiekkaa sisälle, likaa sisälle, niin säädetään se vedenottokorkeus sitten tällä hyvin 10 metrin ulottuvalla kuormatraktorin nosturilla, niin silloin se on helposti tosiaan hallittavissa, että sinne ei joudu sitä epäpuhtautta niin paljon sinne sammutussäiliöön. Ja sieltä tosiaan tehokkaasta kuorma-hydrauliikasta otetaan se öljyteho sinne, ja se on tällainen uppopumpputyyppinen keskipakopumppu, eli se tarkoittaa sitä, että se pitää upottaa sinne veteen, jotta siinä ei voi olla imuletkua. Toimijaksessa se vaatii niin tosiaan, että se upotetaan veteen, ja tuossa näkyy sitä täyttöä sitten, sinne se vettä oikeasti, niin sitä tulee sinne reilusti, ja tarttuu tällaisen kunnon luukun siihen täyttöön, ja se on varustettu sitten tällaisella verkolla, jotta se tosiaan isommat kävyt muut sammalet niin jää sitten tähän verkon päälle, eivätkä mene sinne säiliöön, koska tämä on aika tunteeton, tämä täyttöpumppu, niin kaikelle lialle, jotta se kestää kyllä sitten melkein mitä vain. Ja siellä on pikaliittimet sitten täällä laitteiston takaosassa, hydraulipikaliittimet ja sitten pikaliitin sille täyttöletkulle, jonka ne kytketään. Ja tosiaan tuosta jo puhunkin näistä, että se on silti, vaikka tämä täyttöpumppu kestää melkein mitä vain, niin parempi, että sinne ei sitä hiekkaa ja roskaa sinne sitten tuonne säiliöön laiteta, koska taas se ruiskutuspumppu on herkempi korkeapainepumppu sille roskalle. Ja myöskin tämä on sitten merivettä kestäväksi pinnootettu, anodisoitu nämä kaikki tämän täyttöpumpun osat. Tässä vaiheessa, kun työturvallisuus on tietysti aina tärkeä, niin hyvä mainita, ohjeessakin se toki sitten on, mutta kun tuota kuormainta käytetään tässä hommassa, nostellaan tuota pumppua, niin muu henkilöstön pitää olla 20 metrin turvaetäisyyden päässä, eli sellainen huomio sitten käytettäessä. Joo, täällä se näkyykin täällä kuormaamen varoitustarrassa tosiaan se 20 metriä turvaetäisyys. Ja säiliön täyttö, sitten toinen mahdollisuus, eli tuodaan sinne palopaikalle säiliöautolla vettä, kytketään letku samahan paikkaan kiinni kuin tuossa omalla täyttöpumpulla ja sitten pumpataan tällä säiliöauton pumpulla se vesi tuonne sammutuslaitteiston säiliöön. Se on toinen mahdollisuus. Tai sitten jos on jotakin säiliöitä täällä tien varressa, minkä autolla päästään, jos ei ole vettä saatavilla muuten, niin tietysti sitä voidaan siellä koko ajan ajaa säiliöihin ja sitten laittaa tämä koneen oma täyttöpumppu sinne säiliöön, josta sitten tankataan aina tätä koneen sammutussäiliötä. Siinä on monia variaatioita ja varmaan palosammutuksen ammattilaiset tietää sen paremmin, kuinka tuota vettä sinne mettähän sitten palonsammutuspaikalle rahdataan paremmin kuin me. Joo, oliko Antilla jotakin kommenttia? Kyllä, hyvä. Se on siis ihan hyvä asia huomata vaan sitten noin kapasiteettimielessä, että oikein intensiivisessä käytössä niin tämä säiliön käyttösykli voi olla jopa vain semmoinen 20-30 minuuttia, kun se täytetään ja tyhjennetään. Niin kuin sanottua, se täyttö on nopea 6-7 minuuttia. Ja ulospuhalluskin, niin tuo ruiskuttaminen tapahtuu kyllä todella joutuisasti. Eli jos 10 000 litraa vettä kylvetään maastoon vaikkapa puolessa tunnissa, niin sitä vettä pitää olla aika paljon saatavilla sitten. Tämä on hyvä ottaa vaan huomioon, jos ei olla luonnonvesi
lähteiden lähellä, niin säiliöautoja saa ajaa aika vilkkaasti sinne työmaalle. Joo, ja tietysti tätä nyt on vaikea sanoa, että minkämoista nopeutta voidaan ajaa tämän säiliön kanssa, mutta normaalisti tuon kuormatraktorin maastosliikkumis keskinopeus on sellainen 3 kilometriä tunnissa, mutta ajattelisin tässä tilanteessa, kun niitä reittiä ehkä voidaan vähän katsoa eri lailla sun muuta, niin se nopeus saattaa olla siellä 3-5 kilometriä tunnissa tuollaisessa pahemmaskin mettämaastossa. Tietysti sitten jos on tämän näköinen mettämaasto, mitä tässä on, niin siellä mennään helposti se 7-8 kilometriä tunnissa tuon säiliön kanssa tosiaan, niin se on aika nopea se siirtyminen sitten sieltä varsinaiselta palonsammutuspaikalta sinne säiliön täyttöpaikalle. Sitten hydrauliikkaventtiili, eli tosiaan siellä palonsammutuslaitteeseen on kiinteästi asennettuna tällainen 7-karainen Parkerin L90LS kuorman tunteva suuntaventtiili, ja siellä on sitten joka liikkeelle myöskin maksimipainesäädöt, eli nuo tuo vesitykin ohjaus, sen ei tarvitse kovin korkeaa painetta, niin se sitten säädetään näillä karakohtaisilla, tai täällä päässä nämä on niitä vesitykin puolen ohjauksia, nämä pikkuletkut, niin tosiaan täältä säädetään sitten alhaisempi paine niille vesitykin sylinterille ja moottorille. Ja tosiaan tuosta jo olikin puhetta tästä, kuinka se kytketään sinne pikaliittimiin tämä laite, mistä sitten saadaan tosiaan tänne sitten painetta ja paluuta ja sitten se LS-linja, joka ohjaa sitten tuon peruskoneen kuormatraktorin hydrauliikkapumppua. Ohjaanlaite on sijoitettu tänne mahdollisimman lähelle tätä suuntaventtiiliä, jolloin sitten pärjätään lyhyellä johtosarjalla tähän suuntaventtiilille. Ja täällä niin kuin kaikki on asennettu niin päin, jotta se vesi ei sitten joutuisi näihin liittimiin ja sitten sinne tekisi korroosiota. Ja toimii tosiaan langattomasti, valmistaa tällainen kuin teleradio ja 7 karaa ohjataan tuolla ohjaanlaitteella. Ja se saa sieltä peruskoneen sähköjärjestelmästä tosiaan sen 24 volttia tänne. Ja tällä hetkellä ainakin on kytketty saman sulakkeen taakse kuin esimerkiksi polttoaineen ja hydrauliikan tankkauspumput, niin sieltä otetaan se käyttösähkö tälle ohjaanlaitteelle. No sitten kauko-ohjaan, eli siinä näitä hallintalaitteita, eli tällainen potentiometri, mistä säädetään sen täyttöpumpun pyörintänopeutta, on tuossa, eli siitä vain kun käännetään tuonne myötäpäivään, niin täyttöpumpun kierrokset siellä nousee ja tietysti litroja tulee enempi säiliöhön. Sitten ruiskutuspumppu, sama juttu, samantyylinen käyttö, eli potentiometri, jota pyörittämällä saadaan sitten sitä vesimäärää siellä säädettyä. Vesitykin suuntaus tapahtuu tällaisella joystickilla 4 suuntaan, eli pyöritys, ylös alas ja sitten pyöritys. Ja sitten on vesiventtiilin ohjaus, eli voidaan sulkea tuolle tykille vetenmeno, jolloin sitten käytetään vain letkusammutusta, eli kytketään letkut sinne painepuolelle ja tykillä ei sammuteta ollenkaan. Sekin on mahdollista, jos se kohde on niin vaikeassa paikassa, että sinne ei tuolla erittäin maastokelepoisellakaan mettäkoneella päästä sinne paikalle, niin sitten vedetään letkua vain niin pitkältä, että pystytään letkusammutusta suorittamaan, niin silloin se pitää saada se vesiventtiili sitten suljettua. Sitten on pysäytinpainike, jolla kytketään tuo kauko-ohjaan sitten pois käytöstä. Ja toimii tosiaan 2,4 GHz taajuudella, eli kansankielellä sanottuna sama kuin Wi-Fi-taajuus.
Ja noin 100 metriä on se alue kantavuus, kun ohjaanlaitteen ja tämän kauko-ohjaimen välillä. Ja toimii ladattavalla akulla, eli se akku voidaan sitten sinne jopa vauhdista vaihtaa tuohon ohjaanlaitteeseen, jos se on tosiaan pitkäaikaista se käyttö siellä. Ja ne on tosiaan se ohjaanlaite ja kauko-ohjaan on paritettu toisiinsa, eli siinä voi olla samalla alueella hyvinkin lähellä vaikka 2 tällaista laitetta. Ja silti ne ei sekoa, jotta se väärä ohjaanlaite ohjaaskin sitten sitä toista palonsammutuslaitetta, niin ne on aina tosiaan paritettu toisiinsa. Vähän niin kuin henkilöautossa nykyisessä, kun sinne puhelin kytketään siihen järjestelmään, niin se paritetaan sen henkilöauton järjestelmän kanssa. Mutta sitten siellä on tällainen varotoiminto, että jos siellä on oikein paljon tuota radioliikennettä, niin se laitteisto sammuttaa itsensä, jotta sitä ei sitten tapahdu tosiaan noita vaarajuttuja tälle laitteistolle. Ja näin on valmistaja meille kertonut, että 6-8 tuntia jatkuvan käytön ja se varaustila sitten näkyy täällä kauko-ohjaimen näytöllä, että paljonko sitä akkua on jäljellä. Sitten tässäkin myöskin tuo laitteiston huolto. Ylläpito on tärkeä juttu, jotta se opiskellaan sieltä käyttöohjekirjasta. Jaha, tänne on jäänyt näköjään mulla Lontoon murretta, eli peruutuskamera on tosiaan sinne. Sen takia yksi asia on turvallisuus, jotta kun tämä palohenkilö on täällä laitteiston takana ja ohjaa sieltä sitten sen koneen käyttöä, niin tuolle antaa ohjeita kuormatraktorin kuljettajalle, niin nähdään täältä peruutuskamerasta kumminkin vielä henkilöt, eli sinne laitteiston taakse, sekä myös sitten kun tänne koura laitetaan kuljetusasentoon, niin sen pystyy tekemään hyvin sitten tämän kameran välityksellä. No sitten kuinka tätä on ainakin esimerkki ja idea, että kuinka tätä käytetään Suomessa. Eli se palolaitos paikallinen omistaa sen sammutuslaitteiston ja sen sijainti on siellä paloasemalla ja se odottaa valmiina tämän kuljetusjalustan päällä siellä sitä tarvetta, kun se tarve sitten ilmaantuu. Ja sitten se palolaitos tekee sopimukset paikallisten metsäkoneyrittäjien kanssa, joilla on se sopiva alustakone, Ponsse Buffalo tai sitten siitä suurempi kuormatraktori. Ja sitten kun tulee se tilanne päälle, että nyt siellä on maastopalo, metsäpalo, jota nyt sinne tarvitaan se maastokelpoinen palonsammutuslaitteisto, niin se napataan tällaisella koukkulava-autolla, kun se tuo palonsammutuslaitteisto on säilytettynä tässä kuljetustelineessä koukkulava-autolla kyytiin, viedään se sinne palontorjuntapaikalle ja samaan aikaan sitten yrittäjä ajaa se sopimusyrittäjä kuormatraktorin lavetille ja tuo sitten sen kuormatraktorin sinne paikalle ja sitten se tosiaan nostetaan tuosta kuljetustelineestä tuonne kuormatilaan, sidotaan sinne kunnolla tukevasti ja kytketään ne hydrauliletkut tänne peruskoneeseen ja sähköliitin laitetaan ohjaamon sisälle peruutuskameran näyttö ja sitten se onkin valmis käyttöön. Eli ei muuta kuin vettä tankkiin ja ei kun tulta päin. Että se on nätti paketti ja tosiaan idea on kyllä todella hyvä tähän asiaan. Että tullut mieleen, että miksi ei tätä ole kukaan tosiaan ennemmin tällaista asiaa keksinyt, jotta käytetään näitä erittäin maastokelpoisia ja tehokkaan hydrauliikan omaavia kuormatraktoria tähän palonsammutustehtäviin, joita toivottavasti olisi mahdollisimman vähän, mutta aina niitä jonkun verran joka kesä kumminkin on.
Ja sillä lailla se jakautuu, eli se ammattilainen palontorjuntaan erikoistunut henkilö, niin hän vastaa siitä laitteiston käytöstä ja sitten ohjaamisesta. Hän antaa sille kuljettajalle sillä radiopuhelimella sitten ohjausta, että mihinkä kulloinkin siellä mennään. Ja ei ole täällä ohjaamos, eli se täytyy muistaa, että Kurma-traktorin turvaohjaamo on turvaohjaamo yhdelle henkilölle. Eli se ei ole tarkoitus, että se palon sammutuksen ammattilainen olisi täällä ohjaamos, vaan hän tosiaan ohjaa ulkopuolelta sitä palontorjuntatehtävää. On hänellä sitten liikkuvan jalan tai jollakin mönkkärillä siellä mettässä tai maastossa, niin se tosiaan silloin se homma onnistuu ja siinä ei tule sitten vaaratilanteita, jotta siellä olisi 2 henkilöä tuolla turvaohjaamossa, jonka sitä ei ole tarkoitettu. Kyllä, me tuossa keskustelun puolella on linkin laitoon tuohon yhteen kysymykseen vastauksena. Siellä on meidän nettisivujen, siellä on esittely ihan tekstinä, mutta siellä on myöskin sitten video tästä, niin kannattaa käydä tutustumassa. Ja muutama kysymys on, mihinkä nyt ei vielä ole kerinyt vastata, mutta vastailen tässä ihan mahdollisimman pian. Niin joo, ne näkyy siellä sitten kyllä tämän webinaarin jälkeenkin. Joo, eli siinä tosiaan toivottavasti avautuu kuulijoille se idea ja systeemi, mikä nyt on kehitetty ja tehty, jotta niin kuin Ponssella on tapana, niin tämä on tehty aika jo vauhdilla ja korkealuokkainen, eli jos saat kaikki säiliöt, pumput, systeemit on ohjaanlaitteet viimeisen päälle, jotta niissä ei mitään halpa osia käytetä, jotta nuo pumputkin esimerkiksi on kotimaasta valmistetta ja kaikki on tosiaan tehty oikeasti ammattikäyttöön, niin se kannattaa näistä tietenkin muistaa. Hyvä. Sitten sanotaan oikein paljon kiitoksia kuulijoille, meidän webinaarin kuulijoille, ja kiitos Antille hyvästä avusta tässä, kun on tätä hommaa viety eteenpäin.